Hyvää sunnuntaipäivää teille ihan jokaiselle. Olette sydämellisesti tervetulleita ehtoollisjuhlaamme. Te, jotka olette täällä fyysisesti läsnä seurakunnassa, sekä siellä, jotka katsotte tämän tilaisuuden nauhoitteena. Olen Soile Salminen. Ja tässä tilaisuudessa saarnaa seurakuntamme pastori Tommi Suonpää. Ja musiikissa palvelee Johanneksen pojat. Johtajanaan Johannes Holmi ja säestäjänä Säde Jokela. Ja todella tärkeänä tiiminä työskentelee miksaus kautta kuvaustiimissä Kari Matikka ja Jouni Koskinen. Ja jos haluat siellä kotona, jos et ole päässyt tähän tilaisuuteen, viettää kanssamme ehtoollista, voit varata palan leipää ja mehua ja nauttia siellä kotioloissa ehtoollisen. Ja aloitamme nyt ihan alkurukouksella. Ja tänne on tullut esirukousaihe. Seurakuntamme jäsen Jorma Sirkka on kuumeessa. Ja rukoillaan, että Herramme koskettaisi häntä parantain. Kiitos, rakas Jeesus, tästä päivästä. Kiitos, että olemme saaneet jälleen kokoontua tänne yhteen, tänne seurakuntaan. Kiitos, että Herra, siunaat, Herra, myös niitä, jotka eivät ole tällä hetkellä päässeet tänne sairauden tai työ tai muun esteen takia. Kiitos Jeesus, että olet antanut kevätauringon alkaa paistamaan Jeesus. Anna sen paistaa sinun armosi aurinko myöskin meidän sydämiimme, sulattaen meidän sydämemme jäätä. Kiitos Jeesus, että todella näet tämän Jorma Sirkan, joka on tällä hetkellä kuumeessa. Auta Jeesus, että sinä kosketat häntä. Parannat hänet, Jeesus. Siunaa myöskin hänen puolisoaan Leilaa siellä, joka on Jorman tukena. Kiitos, että jäät meitä nyt kaikkia siunaamaan. Ja seuraavaksi kuulemme nyt musiikkia. Johanneksen pojat laulavat kaksi laulua. Olkaa hyvä. Ensimmäisenä laulun laulamme. Mä suuren ilon syönteen sain. Ja minut yllätti tämän laulun, tämän laulun sävelmä, tämä on unkarilainen sävelmä. Anteeksi, unkarilainen sävelmä. Paulasta pien taivaan osoittaa.
416, Pauhatkoopa Elon veli. Ja tämä on myös sama ylös. Ottakaa kirja keski, 416. Tässä alkusanoiksi on ollut mielessä toi äskeinen laulu, kyllä johdatti siihen tämä Paavalin merimatka Roomaan. En rupea nyt tässä kertomaan niin kuin niitä kaikkia vaiheita ja kaikkia paikkoja, missä he joutuivat pysähtelemään siellä laivan kanssa. Mutta tämä yksi kohta, kun he joutuivat haaksirikkoon siellä Meliten saaren kohdalla, se on nykyään Malta. Ja mikä epätoivo siellä oli, siellä meinas merimiehet lähtee karkuun ja jättää sinne vangit ja muut. Ja siellä näitä painoja heitettiin kans mereen, että pysyisi laiva pinnalla. Mä luen tästä ihan muutamia jakeita. Tästä apostolien teoista luvusta 27. Ja ensin tämä jae 22. Paavali sanoi tälle laivan väelle: mutta nyt kehoitan teitä olemaan rohkealla mielellä, sillä yksikään teistä ei menetä henkeään, ainoastaan laiva uppoaa.
Ja sitten mennään vähän eteenpäin. Siinä oli tapahtumia välissä. Ja sitten jakeesta 33 jakeeseen 36. Vähän ennen päivän valkenemista Paavali kehoitti kaikkia syömään sanoen, tänään on jo 14. päivä, kun olette odottaneet ja olleet syömättä, ettekä ole ottaneet mitään suuhunne. Siksi kehoitan teitä syömään, sillä se on tarpeen pelastuaksenne, ei kenenkään teidän päästänne katoa hiuskarvakaan. Tämän sanottuaan hän otti leivän, kiitti Jumalaa kaikkien nähden, mursi leivän ja rupesi syömään. Silloin kaikki tulivat rohkealle mielelle ja alkoivat syödä. Niin tästä niin kuin tuli mieleen, kun nyt vietämme tätä ehtoollisjuhlaa. Että tässä on ollut ihan henkilökohtaisessa elämässä voi joillakin olla, ja sitten tällainen seurakuntana ja kansakuntana on ollut pandemiaa, on ollut seurakunnat suljettuna ja on ollut kaikkea sairautta, karanteenia, ei ole päässyt viettämään yhdessä uskovien kanssa tätä ehtoollisjuhlaa, murtamaan leipää ja juomaan viiniä. Niin tässä jo tuli mieleen, että vaikka niin kuin maailman meri nyt myrskyää, niin ollaan rohkealla mielellä ja jos mahdollista, niin tullaan yhteen, vietetään tätä Herran ehtoollista siellä täällä seurakunnassa ja kotona. Ja tämän jälkeen tulee Johanneksen pojat jälleen laulamaan kaksi laulua. Ja laulujen jälkeen sitten seurakuntamme pastori Tomi Suonpää tulee pitämään puheen. Olkaa hyvä. Saamme huomispäivänkin.
Jumalan armoa ja rauhaa, ystävät. Olette sydämellisesti todella tervetulleita ehtoollisjuhlaamme. Ja nyt sitten alkaisi pyhä koulu siellä sitten tämän puheen aikana. Että lapsille siunaus ja pyhäkoulun pitäjä Tanjallekin. Herra on hyvä, eikä totta. Me olemme niin suuren Jumalan kasvojen edessä tänäänkin, että saadaan olla oikein hyvillä mieli. Meillä on suuri Jeesus. Jos päätät näyttää naapurillesi, että minä se vasta nopea olen, ja sitten haastat naapurisi 100 metrin juoksukilpailuun, ja saavut lähtöviivalle Reino aamutohveleissasi, niin kovakuntoinen naapurisi juoksupiikkareissaan voi hieman hymyillä sinulle. Minä jo vähän varoitan, että jos menet Reinoilla sinne juoksemaan. Tai jos haastat naapurisi keihänheitto mittelöön ja tuot tullessasi rautakangen heittovälineeksi, ja lihaksistaan hyvin treenattu ja heittokunnostaan hyvin perillä oleva naapurisi tuo viimeistä huutoa olevan keihään esille, niin voisi olla hyvä pysähtyä miettimään, että oikealla ja toimivilla varusteilla voisi sittenkin olla aika iso merkitys. Hengellistä elämääkin varten tarvitaan oikea ja toimiva varustus. Meidän on enemmän kuin tärkeää olla kartalla, millaisilla varusteilla me olemme liikenteessä näinä hyvin epävakaina aikoina. Ensimmäisessä osassa oikeat ja toimivat varusteet opetussarjaa me käsittelimme Jumalan sanaa, Raamattua ja toisessa osassa rukousta. Tänään katselemme kolmatta meille annettua oikeaa ja toimivaa hengellisen elämämme varustetta ja sen käyttöä matkallamme taivaan kotiin. Tämä varuste on puhdas sydän. Miksi meidän kannattaisi tavoitella sitten puhdasta sydäntä? Ensinnäkin puhdas sydän kykenee rakastamaan oikealla tavalla. Ensimmäinen Pietarin kirje, 1. luku, jakeet 22 ja 23. Ensimmäinen Pietarin kirje, 1. luku, jakeesta 22, jakeeseen 23. Puhdistakaa sielunne totuudelle kuuliaisena vilpittömään veljesrakkauteen, ja rakastakaa toisianne kestävästi puhtaasta sydämestä. Tehän olette uudesti syntyneet, ette katoavaisesta siemenestä, vaan katoamattomasta, Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Vain puhdas sydän kykenee rakastamaan aidosti ja pyyteettömästi. Likaisen sydämen seurauksena ihmissuhteet alkavat rakoilemaan. Alamme näkemään ympärillämme vain puutteita ja vikoja. Yhä useampi pärstä alkaa ärsyttämään meitä silloin. Likainen sydän syyttää ja syyllistää helposti toisia. Likainen sydän on vaativa, itsekäs ja armoton. Ja koen sanoa jollekin ystävälle, että pysähdy katsomaan taaksesi, millaista jälkeä olet jo saanut aikaan. On aika tehdä parannus Herramme armoon ja apuun turvautumalla. Me emme voi täysin peittää levotonta ja pahoinvoivaa sisimpäämme, jos olemme päästäneet sen likaantumaan. Sitä ei voi peittää vain takin vetskaria ylöspäin nostamalla. Tavalla tai toisella se ilmenee myös ulospäin, vaikka koettaisimmekin näytellä, että kaikki on kunnossa. Ongelmajäte nimeltä synti ei katoa, ellei me ala vihata syntejämme, meidän rikkomuksiamme Jumalaa, lähimmäisiämme ja itseämme vastaan, ja luovuta niitä meidän Herramme käsiteltäväksi. Muistan, kun meidän saaramme oli hieman vaahtosammutinta isompana kerran, tulossa kerrosta kaoottisen kuraisena. Ainoa vaihtoehto oli näyttää hänen varusteilleen välittömästi pesukoneen rumpua. Tilanne ei siis ollut toivoton, mutta vaati välittömiä toimenpiteitä. Samoin on meidän sisimpämme kanssa. Kun se on päässyt likaantumaan, niin meidän ei kannata jäädä ihmettelemään,
että onpa se päässyt törkyiseksi, sillä ilman välitöntä puhdistusta törky vain lisääntyy. Ainoa toimiva puhdistusmenetelmä on turvautua Jeesuksen apuun, hänen anteeksiantamukseensa ja armoonsa. Halleluja! Mutta tässä onkin hyvät lääkkeet. Ihanat lääkkeet. Hebrealaiskirje luku 9 jae 14. Hebrealaiskirje luku 9 jae 14. Kuinka paljon ennemmin Kristuksen veri, hänen, joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistaakaan meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. On super upeaa, että Jeesuksemme voi puhdistaa oman tuntomme niin kuolleista vääristä teoista, että me kykenemme palvelemaan elävää Jumalaa. Puhdas omatunto on todellista luksusta. Ootko samaa mieltä? Siis sitä puhdasta omaa tuntoa kannattaa tosissaan ja hellittämättä haluta ja tahtoa. Vihollisemme tietää, että törkyinen sydän vieraantuu Jumalasta ja tämä kuuluu hänen semmoisiin ykkösstrategioihinsa. Ei anneta hänen vetää itseämme höplästä. Eikä kuunnella sieluvihollisen supatuksia, etteikö meillä muka olisi enää toivoa. Koen sanoa jollekin ystävälle sanat, paluu puhtauteen on vielä mahdollista. Sananlaskujen kirja luku 28, jakeet 13 ja 14. Sananlaskut 28, jakeet 13 ja 14. Joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty, mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, saa armon. Onnellinen se ihminen, joka aina pelkää Herraa, mutta joka sydämensä kovettaa, se suistuu onnettomuuteen. Ei jätetä kuitenkaan mitään hämäräalueita meidän elämäämme. Ahtiaisen Antero kertoi hänestä kertovassa kirjasessa pimeyden läpi valkeuteen kaupan käynnistään Jumalan kanssa. Hän ajatteli, että hän juhli vielä yhden kerran ja palaa sitten tosissaan Jumalan luo. Vain yksi humala ja sitten laitetaan asiat järjestykseen. Se humala kesti 2 vuotta. Kaupankäynti Jumalan kanssa ei onnistunut Anterolta, ja niin miestä taas vietiin talutusnarussa. Meidänkään ei kannata lähteä tällaiseen kaupankäyntiin Jumalamme kanssa. Kuinka kauan me annetaan vedättää itseämme? Sielun vihollisemme nauttii siitä, että me rakastamme meitä tuhoavia tarjouksia enemmän kuin Jeesusta. Älä unohda, että hän joukkueineen vain odottaa sitä, että sinun sisimpäsi saadaan repiä ja rikkoa, niin et enää saisi kokea aitoa iloa. Hänellä on selkeä agenda ja suunnitelma meidän jokaisen kohdalla, jos hän vaan sen saisi toteutettua. Hän ei meitä sure eikä sääli, jos hän saa siis meidät tavalla tai toisella ansaan ja lopulta tuhoon. Haluatko todella tyydyttää hänen pimeitä tarpeitaan? En usko. Kari K.K. Korhonen, jonka elämästä on kirjoitettu kirja K.K. Kuoleman kauppias, sanoi joskus osuvasti kouluvierailullaan, että jos pirulle antaa pikkusormen, niin se vie, ja sitten hän odotti vastausta, että yleisö vastaisi koko käden. Tähän Kari jatkoi, ei se tyydy siihen. Eli meidän vihollisen houkutuksiin tarttumalla me vahingoitamme niin itseämme kuin lähimmäisiämmekin. Jos me emme tee täyttä totta, niin elämästämme tulee voimatonta ja lankeamme jo ensimmäisessä mutkassa, mikä eteen tulee. Ja niitä lankeumuksia alkaa sitten tulla kuin sieniä sateella. Yhtäkkiä me saatamme herätä sen tosiasian keskeltä, että meistä on tullut orjia, vaikka meidän piti olla vapaita Kristuksessa. Pahin vihollisemme taitaa kuitenkin olla se turmeltunut ihmisluontomme. Ei anneta minämme päästä valtaan. Se haluaa aina itsevaltiaan paikalle.
Vihollisemmekaan ei voi toimia kauttamme, jos ei se saa tuota turmeltunutta minäämme ohjaukseensa. Mutta kun antaudumme kokonaan puhdistettavaksi, niin silloin kykenemme palvelemaan myös elävää Jumalaa. Ja hän antaa meille myös voiman palvella häntä. Mahtavaa olla yhteistyössä armollisen, voimaa antavan Jumalan kanssa. Kun palvelin Kuopiossa nuorisopastorina, niin jaoin työhuoneen jo edellä mainitsemani Kari K.K. Korhosen kanssa, joka toimi tuolloin Savon alueen koulutyön tekijänä. On mahtavaa toimia työyhteydessä Jumalan ihmeen kanssa. Kari oli siirtynyt selkeästi pimeyden valtakunnasta rakkaan pojan valtakuntaan. Hänelle oli annettu voima palvella elävää Jumalaa. Kari ei enää uskontulosen jälkeen pätkääkään kiinnostanut huumediileri hommat eikä moraaliton elämä. Häntä kiinnosti ja motivoi puhdas sydän. KK Kari Korhonen on nykyään Alajärven helluntaiseurakunnan johtavana pastorina Pohjanmaalla. Eli Jumalan uskollisuus näkyy hänen elämässään ja se voima edelleen. Kun me lähdemme seuraamaan Jeesusta tosissamme ilman mitään reunaehtoja, niin siitä on upeat seuraukset. Siitä on upeat seuraukset. Jos et vielä ole tutustunut Herramme Jeesukseen, niin lähesty häntä rukoilemalla syntejäsi anteeksi ja antamalla hänelle täydet käyttöoikeudet sinun elämäsi suhteen. Tätä valintaa meidän ei tarvitse koskaan jälkeenpäin katua. Karin elämänmuutos puhukoon myös meille, mihin kannattaa panostaa. Karin elämä kertoo meille isoilla kirjaimilla, että Jumala on oikeasti totta. KK:n kaltainen kaveri olisi laittanut jo aikaa sitten pillit pussiin, jos tämä homma ei pelittäisi. Jeesuksen vahvistamina mekin voimme onnistua ja kyetä palvelemaan elävää, rakastavaa, hyvää Jumalaa. Jumalan palvelemiseen liittyy keskeisesti ihmissuhteet. Me emme palvele Herraamme menemällä mahdollisimman korpeen ja erottautumalla toisistamme, vaan me palvelemme Jumalaa siellä, missä on toisia ihmisiä. Jumalamme haluaa myös vuodattaa rakkauttaan pyhän henkensä kautta elämäämme, niin että me voimme rakastaa toisiamme vilpittömästä, puhtaasta sydämestä. Koen sanoa sinulle, joka olet tuskastunut siihen, että muutosta elämässäsi ei ole tullut odottamallasi tavalla näkyviin. Pyydä, että Herramme vuodattaisi rakkauttaan pyhän henkensä kautta sinun elämääsi. Tässä on avain muutokseen, jota olet odottanut ja kaivannut. Puhdas sydän kykenee rakastamaan terveellä tavalla kaikkia lähellä olevia. Sitten puhdas sydän on täynnä vanhuskauden hedelmää. Luetaan Paavalin kirjasta Filippiläisille ensimmäinen luku jakeesta 9 jakeeseen 11. Filippiläiskirje ensimmäinen luku jakeesta 9 jakeeseen 11. Rukoile myös, että teidän rakkautenne kasvaisi ja tieto ja kaikenlainen ymmärrys lisääntyisi, niin että voisitte tutkia, mikä on parasta. Ja olisitte puhtaita ja moitteettomia Kristuksen päivään saakka, täynnä vanhuskauden hedelmää, jonka Jeesus Kristus saa aikaan Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Puhdas sydän on päässyt maistamaan, mitä on syyttömäksi julistaminen, vanhuskauttaminen. Puhdas sydän ja vanhuskauden hedelmä ovat erottamattomat ystävät, jotka vetävät toisiaan puoleen. On mukava kohdata ihmisiä, jotka huokuvat Jumalan rakkautta ja aitoa välittämistä. Oletteko samaa mieltä? Vanhurskauden hedelmä ja hengen hedelmä tarkoittavat samaa. Luetaan Paavalin kirjasta Galatalaisille 5. luku jakeet 22-23. Galatalaiskirje 5. luku jakeesta 22 jakeeseen 23. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsehillintä. Näitä vastaan ei ole laki.
Minä pyrin rukoilemaan päivittäin, päivittäin puhdasta sydäntä ja hengen hedelmää omaan elämääni. Joka päivä. Ajattelen siis teitäkin. Minun kanssani on paljon helpompaa silloin, kun hengen hedelmä pääsee vaikuttamaan. Ja minä uskon, että se on meille kaikille ihan sama juttu. Meidän raadollisen turmeltuneen mielemme tuotokset eivät kyllä rohkaise ja saa meitä pomppimaan riemusta. Olet varmaan huomannut omallakin kohdalla. Ei ainakaan minua ole saanut pomppimaan riemusta. Minäkin olen joutunut tutustumaan, mitä kateus ja pahat ajatukset, ylpeys, katkeruus ja niin edelleen on. Ei ole kyllä yhtään mukavia tuotteita. Ei ole. Jos me emme ole tarkkoja, ne yrittää yllättää ja vallata meidän sisimpämme. Sananlaskujen kirjasta luku 4 ja 23. Sananlaskut 4 ja 23. Yli kaiken varottavan varjele sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Kukaan toinen ei voi kontrolloida sisimpämme tilaa ja puhtautta. Me itse. Se on meidän tehtävä. Me kaikki joudumme taistelemaan syntiä vastaan. Hyvin niin kuin ajankohtainen meille kaikille tämä alue. Vai oliko niin, että tähän saliin olisi tupsahtunut joku syntiongelmasta täysin vapaaksi päässyt yksilö? Ei nouse käsiä. Mutta ei kuitenkaan unohdeta, että likaisessa sydämessä siellä oikein muhii väärät motiivit. Jätäpä keittiön roskis, jossa on muutama pilaantunut kananmuna ja vähän lanttulaatikon jätteitä, kalanperkuu jätteitä. Ja pariksi viikoksi jätät sen sinne kaappiin ja sitten lähdet reissun päälle. Ja palatessa sua todella odottaa semmoinen häkellyttävän tyrmäävä lemuseinä. Kaapin sisäisestä ongelmasta on todella tullut ulkoinen ongelma. Meidän tulisi antaa kuoleman mätää hedelmille kylmästi kyytiä, vain monoa, Jumalan armoon turvautumalla. Ensimmäinen Johanneksen kirje, ensimmäinen luku jae 9. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhuskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Me voimme joskus olla suorastaan uskomattoman ristiriitaisia toimissamme. Mikko Suomi ja hänen päivämiehensä Laihialla olivat tekemässä lähtöä puuvarkaisiin. Kun he olivat portailla menossa, Mikko pysähtyi ja pyysi kaveria odottamaan hetkisen. Isäntä palasi käymään tuvassa, sillä hänellä oli jäänyt huomaamatta aamurukous pitämättä. Huhheijaa. Mikko olisi todella tarvinnut herätystä synnin unestaan. Vähän samansuuntainen tilanne oli eräällä uskossaan harhailevalla nuorella aikuisella aikanaan, joka saattoi syrjähyppyreissuillaan polvistua sängynlaidalle rukoilemaan Herraa. Uskomatonta. Meidänkään ei kannata suostua missään asiassa eksytettäväksi. Jumalan tarjoukset ovat todellisuudessa paljon paremmat kuin meidän vihollisemme. Ja itse asiassa, kun Jeesus täyttää puhtaan sydämen siunauksillaan, niin sitä ei voi verrata mihinkään, mitä tämä meitä ympäröivä maailma voisi antaa. On niin paljon parempaa. Olen itse tullut 22-vuotiaana uskoon ja tiedän, mitä siellä aidan toisella puolella niin sanotulla maailman viheriöllä olisi tarjolla. Ja voin vain sanoa, että ei siellä ollut mitään tavoittelemisen arvoista. Siellä ei ollut yhtään mitään tavoittelemisen arvoista. Omaisuuskin ilman Jeesusta on ihan tyhjää ja turhaa. Usko minua, vain Jeesus voi täyttää meidän todelliset tarpeemme. Herra alkoi kerran puhumaan minulle tuttujen psalmin 23 sanojen kautta. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Joku saattaa kysellä, että Herra, minultahan puuttuu niin moni asia. Niin totakin minä tarvitsin. Ja Herra, kyllä sinä tiedät, tämänkin minä tarvisin. Ja sitä ja tätä. Mutta minulle annettiin
ymmärtää tuossa hetkessä Herrani kasvojen edessä, että kun Herra on minun paimeneni ja aarteeni, niin sen tähden minulla on jo kaikki. Siis kun minulla on Jeesus, niin minulla on kaikki. Siinä on se meidän aarre, todellinen aarre. Siis kunhan vain Jeesus on Herramme, meillä on kaikki, vaikka olosuhteet haastaisivat. Moninaiset ongelmat piirittäisivät meitä. Sairastaisimme. Ja niin edelleen. Mutta kun meillä on Jeesus, meillä on kaikki. Meillä on kaikki. Herramme haluaa täyttää sisintämme aarteillaan. Pidetään huolta sydämemme puhtaudesta, ettemme jäisi vaille vanhuskauden hedelmää ja sen mukana tuomia siunauksia. Puhdas sydän turvaa kaikessa Jumalaa. Paavalin toinen kirje Timoteukselle, toinen luku, jae 22. Toinen Timoteuskirje, toinen luku, jae 22. Pakene nuoruuden himoja. Tavoittele vanhuskautta, uskoa, rakkautta ja rauhaa niiden kanssa, jotka puhtaasta sydämestä huutavat avukseen Herraa. Väärät himot saattavat kyllä kiusata myös meitä varttuneempiakin. Nettiporno on koukuttanut ja tehnyt armottoman pahaa jälkeä moneen sydämeen, myös meidän uskovien keskellä. Nettipornosta voi olla aika vaikea päästä ilman ulkopuolista apua. Se on niin koukuttava asia, että hakeudu, jos sinulla on tällä alueella ongelmaa, hakeudu hoitoon. Se ei ole todellakaan helppo juttu päästä tällaisesta koukusta. Ja haluamme rukoilla ontuu, kun sisimpämme täyttyy kaikella moskalla. Onneksi Jumala armossaan herättelee meitä, että haluammeko todella leikkiä kaiken saastan kanssa. Ja se, että minkälaisissa porukoissa me haluamme liikkua, vaikuttaa myös meidän valintoihimme. Jos emme ole tarkkoina, niin ihmiset, jotka eivät vielä tunne Jeesustamme, vaikuttaa vahvasti myös meidän valintoihimme. Ja kielenkäyttömmekin saattaa muuttua ikävällä tavalla. On tärkeä juttu viestittää Jumalamme rakkaudesta niille, jotka eivät vielä henkilökohtaisesti tunne Herraamme. Ja nyt haluan taas muistuttaa, että meillä lähestyy tämä Luukas 10T-koulutus. Ilmoita minulle ihmeessä, että haluatko lähteä mukaan. Eli sinulle, joka olet miettinyt, että minä en ikinä uskalla millään tavalla lähestyä naapuriani tai tuttavaani tai sukulaistani kertomalla, että minä olen uskossa, niin nyt on sellainen kurssi, että tulee varusteita juuri sinulle, joka ajattelet, että minä en uskalla sanoa mitään naapurilleni Jeesuksesta. Tässä on semmoinen paketti, joka meidän kannattaisi tulla kuulemaan. Eli tämä on sitten 18. ja 19. maaliskuuta meillä täällä. Ja minulle ilmoittautuminen, niin ilmoittaudu ihmeessä mukaan. Tulee ottamaan varusteet, mitkä on tarjolla. Tämä varustaa meitä myös syksyn isoon, koko Suomeen kattavaan mediamissioon. Se löytyy missioon, että tulkaa mukaan, ilmoittautukaa ihmeessä. Niin on sitten eväitä, millä lähteä välittämään myös sitä rakkautta sinne ystäville, naapurille ja tuttaville. Mutta jos me lankeamme hämärille teille aina niiden seurassa, jotka eivät vielä tunne Jeesustamme, niin silloin etäisyyden otto on ainoa oikea valinta niin itsemme kuin näiden kavereidenkin kannalta ja tähden. Voit kyllä kertoa kavereillesi rehellisesti syyn, miksi et voi viettää aikaa heidän kanssaan, ainakaan vielä tässä vaiheessa, jos se aina langettaa sinutkin mukaan asioihin, jotka tuhoaa sinua. Vältetään siis asioita ja tilanteita, joiden tiedämme aiheuttavan ongelmia ja etsitään tilalle hyviä juttuja. Etsiydytään sellaisten ihmisten lähelle, joiden kanssa voimme rukoilla ja näin voimme parhaiten auttaa myös väärillä vesillä seilaavia kavereitammekin.
Jumala on voimallinen lähettämään myös sellaisia ihmisiä kavereidemme lähelle, joilla on Jumalan antamat avaimet heidän saavuttamiseksi evankeliumilla. Niin, pakene nuoruuden himoja, tavoittele vanhurskautta, uskoa, rakkautta ja rauhaa niiden kanssa, jotka puhtaasta sydämestä huutavat avukseen Herraa. Sitten puhdas sydän on onnellinen täällä ajassa ja iankaikkisuudessa. Matteuksen evankeliumi luku 5 jae 8. Matteuksen evankeliumi luku 5 jae 8. Autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Meillä on mahdollisuus päästä osalliseksi anteeksiannosta ja sisäisestä puhtaudesta, joka tuo tullessaan todellisen onnen jo täällä ajassa, samoin kuin sitten vielä siellä perillä, siellä taivaan kirkkaudessakin. Autuas-sana tarkoittaa ylionnellista. Ylionnellisia ovat puhdas sydämiset. Puhdas sydämiset saavat vielä nähdä Jumalansa, jota he rakastavat. Tämä se vastaa jotain. Ihmiskunta juoksee milloin minkäkin idolsin perässä, jos vaikka näkisi siitä vilauksen. Joku saattaa ihastuksissaan kertoa, kuinka oli päässyt 5 metrin päähän suurta idoliaan. Minä odotan sitä hetkeä innolla, kun saa nähdä Herrani Jeesuksen. 1. Johanneksen kirje luku 3 jae 2. Rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia, eikä vielä ole käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisikseen, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Mahtavaa. Ja voi miten kevyt ja huojentunut olo tulee, kun olemme vielä kerran täysin päässeet vapaaksi turmeltuneen minämme aiheuttamista lankeemuksista ja kuormista. Halleluja. Eräänä talvena jäätie Turun helluntalaisten leirikeskukseen oli yllättävän heikko. Niinpä joukko seurakunnan veljiä humahti traktorin kanssa jäiden sekaan. Miehet pelastuivat rannalle, mutta traktori vajosi 6 metrin syvyyteen. Merivartioston helikopterin nostaessa traktoria merestä Salmivirran Ookke osui paikalle ja antoi läsnä oleville lehtimiehille oman lausuntonsa. Joo. Kyllä nämä helluntalaiset on aina ajelleet heikoilla jäillä ja uppoamatta. Mutta nyt oli niin syntinen mies ratissa, että jääkään ei kestänyt. Eli ei kannata ryhtyä keräilemään kuormia sisimpäänsä. Jollain tavalla jäät aina pettävät lopulta altamme, jos veljelemme synnin kanssa. Miksi emme tarttuisi puhtaan sydämen mahdollisuuteen ja onneen, joka tyydyttää sisimpäämme niin täällä ajassa kuin iankaikkisuudessa. Valinta jää meille. 1. Timoteuskirje 5. luku jakeessa 22, siellä lopussa sanotaan, pidä itsesi puhtaana. Haluaisitko sinä, että sinulla olisi puhdas sydän? Rukoillaan. Herra, me haluamme olla tässä kasvosi edessä ennen ehtoollista ja me pyydämme, Herra, puhdista sydämemme. Herra, anteeksi meidän syntimme niin ajatusten, tekojen kuin tekemättä jättämisenkin tasolla. Herra, me tiedostamme, että me tarvitsemme puhdistajaa päivittäin, hetkittäin. Auta meitä. Herra, ole meille armollinen. Ja haluamme, Herra, sinulta tulevan avun. Tunnustamme, että emme selviä ilman sinun armoasi, sinun anteeksiantamustasi. Ole meille armollinen. Anna meidän tuntea, että Herra, sinä kuulet huokauksemme, sinä tiedät taistelumme. Tiedät jokaisen tässä salissa, tiedät jokaisen, joka katselee tätä YouTubesta myöhemmin. Sinä näet meidät jokaisen. Tiedät, missä tarvitsemme sinun apuasi. Auta meitä, Herra Jeesus. Auta meitä. Me huudamme sinua avuksemme.
Kiitos, miten sinun veresi puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Auta. Aamen. Kiitos oikein koskettavasta, rakentavasta puheesta, Tommi. Nyt vanhimmisto valmistautuu ehtoolliseen ja saamme kaikki osallistua yhteislauluun numero 188. Ja Johanneksen pojat on varmaan sitten esilaulaja, tai onko pelkkä Johannes? Siunaa.
Jeesus, kiitos, että saadaan muistella sitä hetkeä, Jeesus, jolloin sinä olit meidän paikkamme, Jeesus. Meidän paikkamme ristillä, Jeesus. Jeesus, jokainen meistä olisi kuulunut tuolle ristille. Jokainen meistä on syyllisiä, mutta Jeesus, kiitos, että sinä kannoit meidän syyllisyyden, meidän synnin, Jeesus. Kiitos, saadaan muistella sitä, Jeesus, että sinä vuodatit kalliin veresi, Jeesus, meidän syntien tähden, Jeesus, tähden. Meidän alka olisi, Jeesus. Kiitos siitä, Jeesus, että sinun veresi puhdistaa tänäkin päivänä kaikista synnistä ja saastasta, Jeesus. Kiitos, Herra, että me saadaan katsoa sinua, muistella, että sinä olet täyttänyt kaiken, Jeesus. Amen. Joo, voidaan tässä seurakuntana rukoilla yhdessä vielä, niin ihan kysyisin rukousaiheitasi. Joo, nyt on tullut aika sitten kohta ruveta lopettelemaan tätä meidän ehtoollisjuhlaamme. Ja ennen vielä musiikkiosiota haluan tässä vielä toivottaa teille ihan taivaan isän siunausta jokaiselle tulevalle viikolle ja tässä kevättä odotellessa ja terveyttä kaikille ja täällä mukana oleville ja siellä, jotka tätä tallennetta sitten katselee ja kuuntelee. Ja nyt sitten on vielä vuorossa Juhaneksen pojat laulavat vielä laulun tai lauluja ihan tilanteen mukaan, että olkaa hyvä ja esirukous. Palvelu on myöskin vielä mahdollista, jos haluat sitä tulla tänne hakemaan siunasta kaikille.
Sunday.